Täällä ollaan Hakaniemessä vedeiden ja veden äärellä. Ja tänään olisi tarkoitus selvittää vähän, että mitkä on Hakiksen parhaat lounaspaikat. Meillä on omakin toimisto täällä Pitkänsillan rannalla, niin käydään ensin kyselemässä vähän meidän duunitorilaisilta, että mitkä on heidän suosikkipaikat. Ja sitten siirrytään sinne Hakaniemen sykkeeseen kysymään vähän torikansalta, että mitkä on parhaat spotit Hakiksen lounaaseen. Kyllä mä suosittelisin kauppahallin kalaliike Maria Nättiä. Paras lounaspaikka ehdottomasti kolmonen. Ihan toi Sokoksen S-Marketti on meidän lemppari. Aivan paras niin kuin hinta-laatusuhde. Et se mitä sä saat 10-12 eurolla, niin on todella laadukkaat ruoka-aineet ja helkkäri hyvä palvelu. No Rosson terassi tietenkin. No, mä yleensä poistun tästä Hakaniemestä tonne keskustan puolelle Unicafeen. Toimiiko? Tää on tätä Duunitorin tutkivaa journalismia. Aika moni niin kaikki hyviä paikkoja. Sitten no, Vapassa on aika helppo ja nopea. No juttu, Tupa on semmonen yksi paikka ja Graniittilinna. Sitten mä tykkään, tossa semmonen nepalilainen Himsikar. Aina Karhupuistosta löytyy hyviä kebab-paikkoja. Kyllä mä näin turkulaisena itse haluaisin tätä Hesburgeria suositella, että kyllä se on aina hyvä. Mä tuun aina tähän torille, mä syön puuroja tai lohileivän ja se on se hyvä lounas. No Silvoplay on ihan hyvä, jos tykkää tämmöisestä niinku terveellisemmästä. Kolmas linja tuossa suunnassa, niin siellä on kolmonen ja hyvä japanilaisten pitämä sushi-paikka kanssa. Ja... Niin ja sitten yksi, joka on musta aivan älyttömän hyvä, on tää Metro Food, joka on myös tuossa Hämeentiellä. Se on siellä on hyvää libanonilaista ruokaa. Tuosta Hakaniemen torin ympäriltä löytyy totta kai tosi paljon paikkoja. Itse torikin on hyvä mesta, mutta heti kun lähtee laajentaa vähän tänne Kallion puolelle, niin täältä löytyy sitten jo tosi paljon muitakin paikkoja. Tässä sanotaan, että avoid bad coffee, ja mä oon nyt erittäin samaa mieltä, että varmasti hyvä paikka. Good life coffee. Tässä myös Sandron kulma, jos näyttää olevan ihan mukava tohina nyt lounasta aikaan päällä.